tällaista maisemaa, aika komiaa maisemaa voisi lähteä joskus ajelemaan tonne ihan livenäkin. On kuulemma paljon pyöräilyharrastajat käyttävät näitä seutuja. Ne ajelee vissiin tästä järven ympärille. Menee tää reitti. Morjes, pyöräilijöitä tulee vastaan. Lämmintä täällä on sellainen, olisiko 21. Ei paista aurinko, tarvii aurinkorasvaa ainakaan laittaa. Siinä mielessä on ihan hyvä. Kato perkele kun ohittaa vaarallisesti. No kerkes se alta pois kuitenkin. Nää on aika jänniä nää pimeät mutkat täällä, kun ei ole yhtään kukaan sieltä tulee. Tää on vähän turvallisempaa tietysti tälleen olohuoneesta kuin tuolta paikan päällä. Sulla on tunnelista poispäin. Mennessä tossa kävi vähän teknisiä ongelmia äsken. Hirtti kiinni koko systeemi. Meinaa tuo ohjelma. Sitten kun ne käynnisti sen uudestaan, niin ei ottanut muuko lähteä alusta tää lenkki. Eli tästä nyt tuli semmonen 10 kilometri pitempi lenkki, mitä näyttää oikeesti, mutta ei pystynyt näköjään hyppäämään johonkin tiettyyn pisteeseen sitä reittiä, niin toisaalta eihän sitä voi oikeassakaan elämässä. Siinä mielessä on ehkä vähän liiankin realistinen. Siellä on kalastaja. Miten se on? Onko kala syönyt? Ei se kuulu. Ei se kuulu mitään. Se oli niin keskittynyt tuohon hommaan. Joo, tässä on hienoja maisemia. Tuo pyyhe on oltava tossa kohdalla. Nyt voi tiputtaa hikeä tuohon. Tulee tulvako. Se on jotain mihin kuivailla väliin. Jes, palaan myöhemmin. Tää on niitä harvoja alamäkiä, mitä tässä on, tällaisia pieniä askuja. Mutta tosiaan näissäkin pitää polkea koko ajan. Muuta pysähtyy. Tossa näkyy nuo tuolla ylhäällä. No. Siinä on joku menossa uimaan. Moro. Tuolla ylhäällä näkyy tuo rata korkeusprofiili. Tää on niin tasasta, että se on melkein yhtä viivaa, mutta se on tuo vaalea palkki tossa. Pari nousua, 3% nousuja. Kovimmat, eli tää on niinku tän softan kategoriassa radoista niinku vaikeusasteesta very easy, niinku tietysti onkin. Mutta tää on kiva tälleen
lämmittelynä ajella, kun ei niitä 10% nousuja, kun niitä ei tosielämässäkään täällä päin missään on, niin ei varmaan ikinä tule olemaan sellainen kunto, että oikein niin nauttis niistä. Mieluummin ajaa tällaista vähän tasaisempaa. Tuolla kyllä nopeus tuossa vasemmalla alhaalla. Sitten siellä on teho. Ja se ei ole tehomittari, niin en tiedä minkä perusteella kai se tuo jollain tavalla suhteuttaa niin kuin nopeuteen ja tähän rataan. Kun tietysti tuo järjestelmä tietää tänne radan, niin se jotenkin varmaan sen perusteella saa laskea tuosta ton tehon, että aika pienillä tehoilla mennään. Sitten on kadenssi on tuossa purppuralla. Se on nyt vähän alhainen, kun ei tässä kuvatessa oikein pysty niin nopeasti sitkuttamaan mitä pitäisi. 90 päälle on koittanut pitää se. Sitten on nuo kulutetut kilokalorit. Ja sitten tuossa näkyy tuo 0,7. Se on se tämänhetkinen nousu. Tää on tällaista loivaa nousua tai tasasta tää reitti. Tuolla ylhäällä näkyy sitten mitä eri antureita on kytketty ja noin poispäin. Sykettä tää ei ymmärrä jostain syystä, vaikka se tosta ajotietokoneesta näkyy, niin kuin tossa näkyy 145. Niin se ei sitä näköjään osaa siirtää tuonne ruudulle, mutta kuitenkin ton kadenssin se lukee sieltä, että en oikein tiedä miksi ei sykettä. Nyt alkoi muuten hyvä ajobiisi. Meidän niin No More Lies. On vittu ahasta. Ja aja päälle perkele. Saatana tuolla mähäkin. Joo, tässä on just hyvä tempo. Nyt kun me biisitempon mukaan polen, niin se on just 90 ja risat. Pysyy niinku tempo yllä. Nyt alkaa tulla hiki. Nyt on jännä paikka. Miten näkyy? Siellä voi tulla kiviä päähän, onneksi on pyöräilykypärä päässä, niin kuin pitää tietysti aina olla. Jos jotain tulee, niin ei haittaa mitään. Joo, on vähän tehty remonttia vissiin. Ja mielenkiintoisia paikkoja joudutaan näitä teitä tekemään. Nyt tullaan Perikoloon. En minä tiedä mikä se on. Varmaan tunneli. Vai ettei oo mukaan hienot pyöräilymaisemat. Siellä on taas kalamies. Buenos tardesta vaan. Täällä tätä populaa.
Peitä enää 3 kilsaa etapin maaliin. Tää on ensimmäinen 3 tän systeemin etapeista. Tässä muuten tapahtuu taikatemppu. Nyt. Ei tapahtunut vielä. Muistin väärin. Tää on 3 etapista ensimmäinen. Ja tässä siis jokainen etappi maksaa erikseen. Että ei oo silleen ihan tää halpa. 10 kappale. Nyt näkyy tämmönen 3% nousu. Tää alkaa olla jo tälleen meikäläisen kunnolla ihan riittävä tälleen talven jäljiltä. Niin näkee, että vatit nousee. Ja hiki menee silmiin. Nyt aletaan lähestyä maalia. Tässä ei sen kummosempi seremonioita muistaakseni oo, se vaan loppu. Noista ajan vielä ohi. No niin. Pole. Perkele. Loppukiri. Mikäs panttaa, niin siellä hiilailee. Ja jää. Noin. Se siitä ja sen seurauksista. Ihme rutinaa pitää tuo. Kunhan tää ei oo rikki. Joo. Et sellaista. Ja siitä ihan lämmin tuli. No. Seuraavaan kertaan.